Kalle oli pienenä poikana hoidossa ja tutkimuksissa Lastenlinnassa, jossa oli osastonhoitajana ja Kallen oma hoitajana niin autismin hyvin tunteviä henkilöitä. Tuolla meidän Porin seudulla ei vielä ollut autismituntemusta niin paljon, että me oltaisiin pystytty ja he olisivat pystyneet diagnosoimaan Kallen piirteitä ja käyttäytymistä autismiksi. Ensimmäinen oli se, että hän ei reagoinut puheeseen. Se oli niin kuin tämä semmoinen, mikä herätti sekä neuvolassa että päiväkodissa, että meissä vanhemmissa niin vahvoja epäilyksiä, että kaikki ei ole kunnossa. Kalle oli ylivilkas, erikoinen, ei oppinut puhumaan, ei leikkinyt, vaan järjesteli tavaroita. Oli kiinnostunut kaikesta liikkuvasta. Lähdettiin etsimään Kallelle tulevaisuuden paikkaa, missä koulun jälkeen voisi asua ja lisää opiskella. Ja silloin tuli sitten esiin tämä autismisäätiön ryhmäkoti ja asumisharjoittelu siellä. Ja sitä kautta Kalle sitten tuli autismisäätiön toimintojen piiriin. Eikö niin, että koulussakin niin puheella te aika pitkälti pärjäsitte? Niin puheluksella. Ymmärryksellä, kun mä en muista, mitä nuo sanat tarkoittaa, enkä ymmärrä mitään. Mutta aikuisena opin kyllä jo puhumaan nyt. Joo, sä opit sitten 7 vanhana puhumaan. Asuminen yksi sujuminen meni hyvin kyllä. Ja elämänhallinta on nyt turvallinen. Ei ole mitään pelättävää tässä uudessa asunnossa. Ainakin mulle on syntynyt semmoinen varmuus, että Kallella on tulevaisuutta. Koska se oli jossain kohtaa sellainen iso mörkö. Mörköksi mä sitä kutsun. Paljon mä luotan siihen, että Kalle löytää sen paikkansa tavalla tai toisella. Ja autismisäätiö omine palveluineen aina asiakaskohtaisesti räätälöitynä niin on kyllä semmoinen voimavara tässä Kalle tulevaisuudessa. En mä näe sitä kovinkaan mahdottomana, että Kalle sen oman ammattinsa löytäisi jostain. Mm-hmm. 8 vuoden kuluessaan 2035 muutan kaukaiseen tätä etelästä pohjoiseen Lappiin, Rovaniemelle.